Tänään on ihmisoikeuksien päivä. Tänä vuonna tämä päivä on mulle erittäin vaikea sen takia, että viimeisen 2 vuoden aikana tämä yhteiskunta on vienyt multa kaikki ihmisoikeudet pois. Mä oon havahtunut siihen, millä tavalla ihmisoikeudet ei toteudu Suomen oikeusvaltiossa, niin kuin niiden kuuluisi. Ja miten paljon yksittäisillä viranhaltijoilla ja virkamiehillä on valtaa tehdä mielivaltaisia laittomia päätöksiä, jolla ihmisiltä viedään perustuslailliset oikeudet pois. Tammikuussa 2024 mä lähdin turvakotiin lasten kanssa ja mut leimattiin mielisairaaksi. Ne sekundaariset vaikutukset on ollut valtavat. Mua ei ole uskottu, mun kokemuksia ei ole uskottu. Mä oon puhunut lähisuhdeväkivallasta. Poliisille ei ole tehty tutkintapyyntöä, vaikka asiakirjat on osoittanut ja niissä monta kertaa kirjoitetaan ja puhutaan lähisuhdeväkivallasta. Mä oon yrittänyt pyytää apua. Jokainen avunpyyntö on sosiaaliviranomaisissa käännetty mua vastaan ja kun mä puolustin itseäni ja oikeuksiani, niin meille avattiin lastensuojelun asiakkuus käytännössä vastatoimena tälle mun puolustautumiselle. Viimeisen 2 vuoden aikana multa on viety perustuslailliset oikeudet, mun oikeusturva, ihmisoikeudet pois sosiaaliviranomaisen toimesta, poliisiviranomaisen toimesta ja asuinpaikkakunnan viranhaltijoiden toimesta. Ja käräjäoikeus sivuutti totaalisesti psykiatrian erikoislääkärin lausunnon sekä minun suullisen todisteluni ja vetosi lasten huoltajuuteen, asumiseen ja elatukseen liittyvässä asiassa, pääasiassa sosiaali- ja poliisiviranomaisen mielipiteeseen. Lähisuhdeväkivaltaepäilyä ei koskaan tutkittu, vaan mä en ole saanut ääntäni kuuluviin, koska mut leimattiin mielisairaaksi tammikuussa 2024. Ja lopulta, mihin tämä päättyi, on se, että mä menetin lasteni huoltajuuden ja jopa tiedonsaantioikeuden tämän oikeusmurhan takia. Ja mä oon saanut ihan valtavasti viestejä ihmisiltä, jotka on ihan samassa tilanteessa. Tämä on rakenteellinen ongelma Suomessa. Viranhaltijoilla ja virkamiehillä on liikaa valtaa, yksilötason valtaa. Kun tehdään virheitä, niitä ei korjata, vaan niitä lähdetään peittelemään uusilla virheillä. Viranomaiset suojelee toinen toisiaan. Poliisi suojelee sosiaalia. Aluehallintovirasto suojelee omia valvottaviaan. Valtakunnan syyttäjä suojelee aluesyyttäjiä. Ja yksittäinen ihminen, joka on pyytänyt apua, suojaa ja turvaa, hänen ihmisoikeutensa on poljettu. Suomi ei ole sellainen oikeusvaltio, jossa ihmisoikeudet toteutuu. Mä toivon, että tämä video herättää ihmiset ajattelemaan, missä tilassa tämä meidän yhteiskunta oikeasti on.